Tuleeko huomioita? Johanna, ole hyvä. Eli saadaanko Johannalle tuonne mikrofoniin? Niin... Eli Johanna Moisio opetus- ja kulttuuriministeriöstä, niin ole hyvä. Kiitos Riitta, ja pitkä etappi mikrofonilla lyhyttä kysymystä varten. Ihan tuosta Varmolan esityksestä huomasin, että ilmeisesti tässä sivulla 6, tässä tiivistelmässä, kun esitetään nämä monialainen YMK-koulutus ja syventävä YMK-koulutus, niin että nämä olisivat tavallaan niin kuin rinnakkain kulkevia kaksi eri mallia. Ja nyt jos ymmärsin näitä kommenttipuheenvuoroja, niin voisitko tätä vähän vielä selventää, että miten nämä oli ajateltu? Tässä oli vähän molemmista nyt esimerkkejä, tämä varmaan osittain arvosta alkaa, mutta miten tätä ajateltu? Kiitos. Kiitos. Tämä on hyvä kysymys. Eli Johanna viittaa tähän raportin sivulla 6 olevaan kuvaan, joka itse asiassa näkyy tuossa Mervi Wikgrenin esityksessä. Haluaako Mervi tai puheenjohtaja avata tätä vielä tarkemmin? No ehkä vain yleisesti voi sanoa, niin mun mielestä että on tärkeää, että näitä molempia suuntia kehitetään ylempien ammattikorkeakoulututkintojen, kun niitä jatkossa kehitetään. Ja perusteita on molempia, ainakin sellaisissa ammattikorkeakoulussa, jotka ovat monialaisia. Kehityshän menee siihen suuntaan, että me paljon puhutaan työelämän monialaistumisesta tai siinä sellaisesta monialaistumisesta, jossa jokainen meistä työskentelee vähänkin suuremmassa yhteisössä, työskentelee eri alojen osaajien kanssa ja silloin tarvitaan monialaista osaamista, jota ammattikorkeakoulut voivat tuottaa, eli pitää päästä näiden perinteisten koulutusrajojen yli. Kysyjä on muistaakseni esiintynyt viimeksi Arenan piirissä sote-alalla, niin tässä on tullut jo hyviä esimerkkejä siitä, että esimerkiksi tässä suuressa yhteiskunnallisessa uudistuksessa tarvitaan ehdottomasti uudenlaisia malleja. Jo pelkästään sote-alan sisälläkin pitkälti vanhoihin korporaatioihin, vanhaan ajatteluun liittyvän ajattelun purkamisesta. Mulla oli ilo, tai en osaa sanoa, se ilo, mutta mulla oli 2 kertaa mahdollisuus kuulla tällä viikolla Seinäjoella ensin ministeri Rehula ja ministeri Vehviläistä. Ja ilo oli se, että ministeri Rehulaisen puheenvuorossa aluksi puhui mun mielestä ensimmäinen kerran siitä, että koulutustakin pitäisi kehittää, nyt kun sote-uudistus tehdään. Eli se on ihan välttämätön juttu, jos halutaan mennä eteenpäin palveluiden kehittämisessä. Se on vain yksi esimerkki. Sitten toinen vaihtoehto on, ja niitäkin on perustellusti, voi olla, että mennään niin ammatillisesti syvemmälle tässä ammattikorkeakoulun master-vaiheessa, mutta erityisesti sellaisessa ratkaisussa tarvitaan varmaan valtakunnallista työnjakoa ja myöskin alueellista työnjakoa. Mutta vielä käyttää puheenvuoroa omista ajatuksista, kun puhutaan, että opettajalehti on ollut niin terävänä, että esittää kysymyksiä etukäteen. Niin tietenkin he osasivat. Mediahan on aina osuu niin oikeisiin kohtiin. Kysyy, että mitenköhän näissä Tampere 3 ja Lappi-keisseissä tämä ylempien ammattikorkeakoulututkintojen asema tulee olemaan, niin vastasin vain jotakin ympäripyöreitä, mutta itse ajattelen niin, että Suomessa pitäisi mennä sellaiseen korkeakoulurakenteeseen, jossa rinnakkain alueellisesti olisi fiksulla tavalla sekä yliopisto- ja maisterikoulutusta että ylempiä ammattikorkeakoulututkintoja sopivasti toisiaan täydentävänä se tarjonta. Ja kun me viime maanantaina esitettiin tätä raporttia, viime viikon maanantaina ministeri Grahn-Laasoselle, niin huomasin, että jonkinlaista nöyryttelyä ainakin virkamiespiirissä siinä hempivästi tuli tämän esityksen jälkeen. Katsotaan miten me toivon, että tämä raportti herättää myös tällaista keskustelua. Haluatko Mervi tarvittaa? Itse asiassa
otit aika tarkasti, mitä itsekin oli ajatellut, mutta voin sen verran vielä sanoa, että kyllähän niin koulutusten profiileissa me toisaalta nähdään se, että tarvitaan sitä vahvaa syventävää osaamista, mutta niin kuin myös tuossa omassa puheenvuorossa sanoin, että yhä enemmän ja varsinkin tälläkin ylemmällä puolella, niin se monialainen osaaminen on tärkeää. Kun me mietitään vaikka, otan tuon monialaisen osaamisen tekniikan ja terveyden, meillä on hyvinvointiteknologia ihan yhtenä esimerkkinä, tai toisaalta, mistä niin kuin sote-uudistuksen myötäkin tiedämme, niin on nimenomaan vaikkapa terveys ja liiketoimintaosaamisen yhdistäminen, eli tämän tyyppisiä. Ja meillä on aika monella varmaan juuri sen tyyppisiä polkujakin, jossa opiskelija ottaa toisaalta myös siihen oman niin kuin tutkintotarjontaansa tai siihen polkuunsa, niin hän pystyy tekemään siinä omaa polkua, josta hän valitsee sitten sen tarpeensa mukaan, minkä tyyppistä osaamista hän ajattelee. Ja tietysti kehittämistehtävä, se opinnäytetyö on sitten se, jonka kautta syvennytään sitten erityisesti siihen työelämän ongelmaan tai haasteeseen, minkä se opiskelija on valinnut joko siitä omasta työpisteestään tai työstään tai sitten vaikka ammattikorkeakoulun painoalojen näkökulmista. Mutta että sen tähden niin haluttiin tällä kuvalla nimenomaan osoittaa, että tarvitaan ylempiä ammattikorkeakoulututkintoja, jotka profiilinsa kautta syventää vahvasti jotakin osaamista, mutta toisaalta myöskin nämä monialaiset. Kiitos. Martti Lampela, rehtori, hänellä on kommentti tähän kysymykseen. Kun Martti saa mikrofonin, niin mä tässä välillä voisin todeta, että tämä pidempi raportti, joka tällä hetkellä on Arenen sivuilla, niin sanottu luonnosversio, se taitettu viimeisin tulee varmaan ihan muutaman päivän sisällä. Siellä on vähän avattu tätä miksi sekä että monialainen syventävä. Ja kyllä se lähtee siitä ajatuksesta, että jos opiskelija on tämän profiilin mukaisen polun valinnut oman osaamisensa kehittämiseksi, niin siellä on tunnistettavissa työelämän muutostarpeissa sitä alan syventävää, mutta myös niihin aivan uusiin muutosta rakentaviin työelämän konteksteihin tarvittavaa maisterikoulutusta AMKeissa. Eli siellä on vähän avattu lisää. Martti Lampela, ole hyvä. Niin, puheenjohtaja. Tämä nousi nyt oikeastaan esille se, että mikä näiden kahden tutkinnon rooli, siis puhun nyt sitten maisteritutkinnosta tuon ammattikorkeakoulututkinnon jälkeen. Ja kun pohditaan niitä opintopolkuja, että millä tavalla jatketaan suoraan, niin meidän asiakaskunta on hyvin erilainen. Suoraan opiskelusta jatkavat, niin jos opintopolkua yliopisto-opintoihin rakennetaan, niin se on ainakin meillä noussut keskusteluun ja uskon, että siihenkin jonkinlaista ratkaisua haetaan. Sitten millä tavalla niin niitä ammatillisia opintoja luetaan hyväksi sitten mahdollisessa yliopistotutkinnossa. Se on niin toinen tie, mutta arvokas tie nimenomaan työelämän kehittymisen näkökulmasta minun mielestä on se, että meillä on valtava määrä ammattikorkeakoulututkinnon suorittaneita ihmisiä työelämässä, joilla on halu jatkaa itsensä kehittämistä ja työelämän kehittämistä. Ja minusta siinä on nyt sitten ylemmän ammattikorkeakoulututkinnon asiakaskunta tai kohderyhmä. Ja juuri tämä työelämälähtöisyys, työelämäläheisyys niin on niin poikkeuksellista ja on perustelut sille, että meillä on todellakin kahdenlainen mahdollisuus sitten jatkaa opintona ammattikorkeakoulututkinnon jälkeen. Kiitos. Olisiko tässä vaiheessa näihin aamupuheenvuoroihin vielä? Joo, Kuntaliiton opetus- ja kulttuuriyksikössä ja yksi toiminta-alue edellä ammattikorkeakoulut, mutta halusin muistella menneitä. Eli silloin kun kehitettiin tätä nykyistä ylempää ammattikorkeakoulututkintoa, niin olin tuolla ministeriössä ja silloin se oli jatkotutkinnon nimellä. Ja kun kokeiluja käynnistettiin ja ensimmäiset hakemukset tulivat, niin se oli, täytyy sanoa, että silloin pienoinen pettymys, että oli niin vähän näitä monialaisia hakemuksia, että ne valtaosin painottui niin yhden tietyn alan syventäviin opintoihin, ja kun meillä, jotka sitä olimme valmistelleet ja suunnitelleet,
tuon Areenen aloitteen pohjalta silloin, niin oli ajatuksena nimenomaan se, että olisi tällaisia laaja-alaisia ja hyvin niin kuin monisyisesti erilaisia näkemyksiä yhdistäviä työelämän kehittämisen näkökulmasta. Ja nyt kuulostaa todella niin kuin mielenkiintoiselle, että aika on näin paljon kulunut ja yhteiskunta edellyttää tällä hetkellä nyt juuri tätä näkemystä, että syntyy yhä enemmän näitä monialaisia poikkitieteellisiä ja poikkiosaamistaitoja vaativia tutkintoja. Ja mielenkiintoista on nähdä, että asia on näin hyvin edennyt, että toivotaan, että saadaan se nimikekin vielä kuntoon, kun sen kanssakin on taiteiltu pitkän aikaa. Silloin kun aloitettiin, niin yksi iso kysymys oli paitsi tuo 3 vuoden työkokemus, niin myöskin se, että siellä vaadittiin se korkeakoulututkinto soveltuva joko ammattikorkeakoulu tai sitten tiedekorkeakoulupuolelta. Ja siellä oli paljon opistoasteen tutkinnon suorittaneita ihmisiä, jotka olisivat halunneet tähän tutkintoon, mutta aika ilmeisesti hoitaa tätäkin asiaa, niin kuin silloin koitettiin lohduttaa, kun tätä mietittiin. Mutta ei muuta kuin jotenkin historia alkaa näyttäytyä mielenkiintoisena kehänä. Kiitos Hannele. Tämä on todellakin juuri näin, että pitkä polku on kuljettu, niin kuin puheenjohtajan tuossa alustuksessa historiakatsauksessa nähtiin. Ja tämä työhän on vaatinut todella paljon erilaisten asiantuntijoiden työtä niin ministeriössä kuin meidän korkeakoulujen sisällä. Meillä on toiminut Areenessa erittäin aktiivisesti ylempiä ammattikorkeakoulututkintojen kehittäjäverkosto, joka on kyllä tätä latua luonut ja aukaissut sitä, niin kuin, sitä kehittämistyötä ja siinä mielessä niin kuin toivotaan, että tämä tänä päivänä julkistettu raportti niin on tiivistys siitä kaikesta työstä, mitä ammattikorkeakoulukenttä on tässä tehnyt yhdessä työelämätoimijoiden ja sidosryhmien kanssa. Eli emme varmaan ole tässä raportissa keksineet mitään uutta, mitä ei olisi jo sanottu ja koettu, mutta ehkä aika on taas muistuttaa ja tuoda näkyväksi se, että miten hyvän koulutusmallin suomalaiset ammattikorkeakoulutoimijat yhdessä virkamiesten ja sidosryhmien ja ministeriön tukena olemme saaneet kehitettyä. Mutta mennään ohjelmassa eteenpäin, jos ei tähän keskusteluvaiheeseen lisää kysymyksiä. Eli rehtori Tapio Huttula jatkaa sitten raportin seuraavista näkökulmista.